Stakala hakee toimeentulotukea. Stakala? Onko tämä nyt jumalauta joku vitsi? Nyt Timon vastustuskykyä koetellaan. Onneksi neulepaitani hylkii paskaa samalla tavoin kuin rakkaus hylkii sydäntäni. Love goodbye, only in Bangkok, sanoi Timon thaimaalainen markkinarako. No niin, asiaan ryhdistäydy. Tämä naiseksi itsensä identifioiva ihmisoletettu kertoo, että meni tekemään silleen tyhmästi, että sanoi somessa asioita, joiden takia nyt sitten kaikki haluaa hakata hänet. Noniin. Sehän kuulostaa ihan kivalta suunnitelmalta. Kiirettä pitää ja tulevaisuus on kirkas leikkaussalin valojen alla. En voi suositella leipäjonoa, koska aikasi kuluu leipomisjonossa, jossa tosin sinä olet se, jota leivotaan. Ehkä toimeentulotuen sijaan tarvitset kävelytukea, kuten rollaattoria. Stakala kertoo, että töistäkin sain kenkää. No voi että. Timon sydän särkyy niin kuin posliinileuka häkkimatsissa. Kuule, kun ne potkut oli ihan sun oma syy. Ei kukaan pakottanut puhumaan höpöjä. Olet oman ideologiasi uhri. Joten näin ollen Timo hylkää hakemuksesi ja suosittelee kaupallista yhteistyötä käräjäoikeuden, apuvälinekeskuksen ja hammasklinikan kanssa. Timo on immuuni kaikelle harhaiselle horinalle, eikä mene kanveesiin aina kun joku prinsessasyndroomasta kärsivä undulaatti vuodattaa temukyyneliään helpon rahan toivossa. Vittu, nyt meni tunteisiin. Tarvii saada pikaterapiaa ja trippimehu. Sirpa! Verbaalinen vitutuksen poistaja bongi avarit häkkivarastossa 5 minuutin kuluttua. It's a deal. Go Timo.